Hyvää iltaa. Tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seuran järjestämään tiistai-illan luentotilaisuuteen. Tänään meillä on puhujana Esa Soini ja aiheena kaiken loppu. Esa on tekniikan lisensiaatti ja on uran terveydenhuollon tietotekniikan alalla. Hän on MYLA-yrityksen hallituksen jäsen nykyään. Toimii myös meidän hallituksessa, Luonnonfilosofian seuran hallituksessa. Hän on pitänyt meillä esitelmiä monesta mielenkiintoista aiheesta, kuten elämän arvoitus, tekoälyroboteista ja yhteiskuntajärjestelmien viimeinen taisto. Nyt on uusi aihe. Esa, ole hyvä. Kiitoksia, Tarkko. No niin. Hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Tosiaan nyt on vähän uusi aihe, kaiken loppu. Se ei ole ehkä ihan kaikkein positiivisia asia, mutta realistinen kylläkin. Ja nimittäin joka ikinen kukka, joka nousee maasta, kerran kuihtuu. Jokainen elävä olento, joka syntyy, myöskin jossakin vaiheessa kuolee. Jokainen tähti, joka tällaista pölystä koostuu ja jonka ydinreaktio käynnistyy kerran kokee loppunsa. Samoin miljardia tähtiä, galaksit kerran sammuvat kaikki. Meillä on se luonnonlaki ja me emme tiedä, pitääkö ne kaikki paikkansa, mutta väittäisin, että tämä on yksi fundamentaalinen laki. Kaikella tässä maailmankaikkeudessa on alku ja kaikella on loppu. Ihminen on aina halunnut muodostaa kuvan maailmasta ja meillä on hyvin ammoista ajoista niin lähtien erilaisia käsityksiä siitä, minkälainen todellisuudessa me elämme. Vasta tuossa 1900-luvun alussa tai tiedonvilla niin päästiin selville, että avaruutta onkin linnunradan ulkopuolella. Ja toi viimeinen kuva on sitten sen suunnilleen nykyaikainen käsitys siitä maailmankaikkeudesta. Mutta sellainen jännittävä universumi, tämä Isaac Newtonin universumi, joka fundamentaalinen periaate on se, että avaruus on homogeeninen, muuttumaton ja ääretön. Ja vuosisatoja tätä pidettiin totuutena, mutta sitten 1800-luvulla tiedeihmiset rupesivat tutkimaan lämpöoppia. Se oli sen aikaista kvanttifysiikkaa, ja siinä tultiin hämmästyttäviin tuloksiin. Nimittäin tuossa Hermann von Helmholtz julkaisi 1854, että universumi ei olekaan rajaton eikä äärettömän vanha, se on rajoinen ja iältään rajallinen. Se energian määrä on vakio, se epäjärjestys koko ajan kasvaa, ja tämä johtaa siihen, että universumi tulee kokemaan lämpökuoleman, jonka jälkeen avaruus tulee olemaan kylmä, pimeä ja kuollut. Ja tämä oli kyllä yksi järkyttävimpiä havaintoja, mitä tieteessä on tehty, että meidän maailmankuva kokonaan muuttunut, että ei tämä olekaan pysyvää mitään todellisuus, missä me elämme. No, tässä esityksessä käsitellään montaa loppua, eli ihmisyksilö loppua, ihmisen tekeminen organisaatioiden kehitystä ja alkua ja loppua, sivilisaatioiden tuhoa, ihmiskunnan tulevaisuutta, maapallolle kokoja uhkia ja universumin kohtaloa. Näistä ensimmäinen ja viimeinen on aika absoluuttisia. Muista voidaan vähän ehkä neuvotellakin, että mitä niistä tulee tapahtua, mutta ekasta ja vikasta ei paljon pysty neuvottelemaan. Elikkä ihminen on kuolevainen. Tähän asti joka ikinen ihminen on kuollut, paitsi me, jotka tällä hetkellä olemme elossa. Mä olin purjehtimassa tuolla Karibianmerellä aikanaan ehkä noin 35 vuotta sitten ja kävin saaren rinnettä pitkin. Ja sieltä oli yksi hautakin, jossa luki: minä olin kerran niin kuin sinä, sinä olet kerran niin kuin minä. Se oli aika järkyttävä tällainen teksti siinä, se muistutus kuolevaisuudesta. Mä en tiennyt, että tämä on ilmeisesti ollut aika yleinenkin kirjoitus hautakivissä. Tämä oli joku merirosvo ilmeisesti, joka oli haudattu sinne. Mutta tämä oli yleinen teksti hautakivissä 1800-1700-luvulla. Mutta joka tapauksessa se oli aikamoinen muistutus siitä, että kaikilla on rajansa. Ja musta on aika hienosti sanottu tämä asia. Ihminen on aika herkkä järjestelmä, tai siis hauras järjestelmä. Ihminen voi tuhoutua monin tavoin.
jos hänen koostaa kineettistä energiaa riittävästi, lämpöenergiaa, sähköenergiaa, radioaktiivista säteilyä, jos hän homeostaassa kumotaan lämpötila pannaan pois tasapainosta, jos hän ei saa happea, jos hän ei saa nestettä, jos hän ei saa ravintoa, jos hänelle tulee vahingollisia kemikaaleja, haitallisia loisia, mikrobeja, ja sitten jos hän pitkäksi aikaa eristää, niin hän siihenkin saattaa kuolla. Me ollaan aika hauraita olentoja kaiken kaikkiaan. Ihmisen vanhenemisprosessi tunnetaan aika tarkkaan. Se ottaa suurin piirtein, jos ihminen pääsee vanhaksi, samanlaisia lakeja, samanlaista kehitystä, ja se on se, mistä me tiedetään, että miten meidänkin tulee käymään sitten, kun me tässä vähän vanhenemme. Raamatussa on tällainen luku, jossa sanotaan 1. Mooseksen kirja 6. luku ja 3. jae, jos sanotaan, että minä en anna elävän hengen asua ihmisessä miten kauan tahansa. Ihminen on lihaa, heikko ja katoavainen, olkoon se hänen elinkänsä enintään 120 vuotta. Mä luin tämän joskus kauan aikaa sitten, ja sitten kun tulin tutkimaan näitä elämän pituuksia, niin hämmästyttää kylläkin. Tässä on maailman vanhimmat ihmiset, rekisteröidysti vanhimmat ihmiset. Yksi ainoa poikkeus on toi Jean Calment on elänyt 122 vuotta ja vähän päälle, mutta kaikki muut ihmiset ovat puolet alle 120-vuotiaana. Hämmästyttää yhteensattuva, jos se sitä on. Tässä on vielä sekin piirre, että kaikki nämä ovat naisia, nämä vanhimmat ihmiset. Vanhin mies on siellä 29 tässä luettelossa. Se on 116-vuotiaana. Kyllä ihmisiä elää vanhaksi. Sitten on ne jukurtinsyöjät Kaukaasiasta, jotka väittää olla 160-vuotiaita. Ja selitys on, kun se on tuttu, on se, että ne ei halunnut joutua Venäjän armeijaan. Ja sen takia ne otti isoisänsä paperit. Ja kun sitä seurattiin, ne elikin 160-vuotiaana. Se käytti armeijaan tietysti siinä ja siellä ei kutsuttukaan. No, jo 1800-luvulla kehitettiin herrat Gombers ja Maykham kehitti tällainen kaavan, joka kuvaa, että meidän todennäköistä kuolevat määrätänsä iässä. Tuossa se yhtälö ei mennä siihen, mutta siinä on 2 osaa. Toinen riippuu iästä ja toinen on iästä riippumaton. Ja tämä iästä riippumaton kuvaa niitä olosuhteita, jossa ihminen elää. Eli se kasvaa logaritmisesti tuolta aika läheltä nollaa, niin tuonne lähelle ykköstä toi todennäköisyys jollakin vuonna kuolla. Sitten keskiaikaisessa kirkossa ja keskiaikaisessa on taas se tauluja, jotka kuvaa kuoleman tasa-arvoisuutta siinä mielessä, että tässä on hovineito, keisari, paavi ja sitten se jatkuu, se on kerjäläisiä ja muita taas. Täällä kuvattiin kuvata, että kukaan ei ole kaikki on kuoleman majesteetin alaisia. Tämä oli ilmeisesti mustan surman jälkeen, kun ne olivat 1300-luvulla, otettiin tällaisia kuvia. Ja ehkä se on jotain lohdutusta, että vaikka kuinka ylhäinen ihminen, niin sekin tulee kuolemaan jossakin vaiheessa. No, meidän elinjään pituus riippuu monesta tekijästä. Perimän vaikutus on noin 20-30%. Elintavoilla on merkittävä vaikutus. Tupakointi, huumeiden käyttö, ravinto, liikunta, niin kaikki tällaiset tekijät saattaa vaikuttaa keskimäärin ihmisen elinajanodotteeseen. Hämmästyttää tai oikein surullista kylläkin, niin myöskin sosioekonominen asema vaikuttaa, eli koulutustulot ja ammatti vaikuttaa elinajanodotteeseen nekin merkittävästi. Monissa maissa niin korkeampi tulotaso voi lisätä elinajanodotetta 5-10 vuotta ainakin. Sukupuoli on erittäin merkittävä tekijä. Melkein kaikkialla maapallolla niin naiset elävät yleensä keskimäärin miehiä pidempään. Siellä on montakin syytä, mutta ilmeisesti naiset biologiset hormonit ja miehet on paljon enemmän riskikäyttäytymisen taipuvaisia. Asuinpaikka tietysti myös, jos elää maassa, jos on mukava ilmasto ja on kehittynyt ja siellä on hyvä vesihuolto ja jos saastetaan ja hyvä terveydenhuolto, niin on todennäköistä, että eliniän odote kasvaa. Tässä on Suomesta tilastoa vuodelta 1996, 2004, 2000, siinä hetkellä 25-vuotiaan elinajan odote. Niin kuin tästä näkyy, niin tuossa jatkuva yhtenäisellä viivalla naisia ja katkoviivalla miehiä. Tässä on ensinnäkin koulutuksen vaikutus, niin kuin tuossa näkyy, niin ihan systemaattisesti, jos on enemmän koulutusta, niin elinajan odote on selvästi pidempi. Sekä miehissä että naisissa. Sitten jos katsotaan tuloryhmiä, jaetaan viidennekseen, niin alimman tuloluokkaan kuuluvat ihmiset yleensä kuolee aika huomattavasti aikaisemmin kuin ylemmän. Ja tämä pätee myöskin miehiä ja naisia ihan systemaattisesti. Mitä ylemmäs mennään,
tulossa, sen todennäköisesti pidempi elinajan odote. Tämä tietysti johtuu siitä, että tämä sosiaalinen tilanne on sellainen, että tuolla alemman tullut ihminen saattaa olla jopa elämänhallinnassa kaiken näköisiä ongelmia. Tietysti ei tämä on keskimäärin, ei tämä mitään ihan systemaattista on, mutta periaatteessa keskimäärin näin on. Tämä tuntuu aika kohtuuttomalta tietysti. Tämä pätee myöskin näihin paikkoihin, joissa eletään. Tuossa näkee, että Länsi-Eurooppa, Kanada, Australia, Uusi-Seelanti, Japani ja Pohjois-Korea on sellaisia paikkoja, joissa elinajan odotteet on kaikkein pidempiä. Ja Keski-Afrikka on sellainen, jos on hyvin paljon alhaisempi tämä elinajan odote. Suomessa taas tässä näkyy tämä sama ilmiö, että Pohjois- ja Itä-Suomi on huonommassa asemassa kuin Etelä- ja Länsi-Suomi, että se eliniän odote sekä pojilla että tytöillä niin on sillä tavalla, että mitä idemmäs mennään, sen huonompi tai lyhyempi on se elinajan odote. Me ollaan aika onnellisessa asemassa kuitenkin sikäli, että jos ajatellaan, että mä oon tuolla 1940-luvun lopussa syntynyt, niin minun elinaikani niin poikien elinajan odote on 20 vuotta pidentynyt. Se on aika huomattava summa, ja samoin myöskin tytöillä tai naisilla. Että me ollaan koko ajan menty parempaan suuntaan, melkein koko ajan. Tuossa pieni tuollainen kupu, onko se korona, en tiedä, tuolla ihan lopussa sitten. Eli kuolema kyllä on tasa-arvoista, mutta elämä ei ole tasa-arvoista. Se riippuu niin paljon näistä monista tekijöistä. Tässä on hämmästyttävä keskustelu, joka unohtuu mikrofoni auki. Viime syyskuussa oli tämä Autokratiat Oyn hallituksen kokous tuolla Pekingissä, ja siellä herrat Putin, Xi ja Kim niin käveli. Ja Putin sanoi tuolle seudulle, että biologia kehittyy koko ajan. Eli ihmisten elimiä voidaan vaihtaa yhä uudestaan. Mitä kauemmin elää, se nuoremmaksi tulee. Omasta saavuttaa jopa kuolemattomuus, sanoi Putin. Aika voisi toiveajattelua. Xi vastasi, että jotkut ennustavat, että tällä vuosilla ihmiset voivat elää jopa 150-vuotiaaksi. Nämä teknomiljardöörit, nehän satsaa suuria summia, syö 25 tai 40 pilleriä päivittäin ja sitten on tietysti, ja uskoo sillä pidentävänsä elinikää, että tämä pitkän elämän tavoittelu on aika hyvä. Sitten on tietysti se porukka, joka antaa jäädyttää itsensä jonkun sairauden kuollessa ja jotka uskoo, että sitten kun lääketieteen kehittyy ja he voidaan herättää enkin, ei nouse sieltä. Se on ihan varmaa. Se jäädyttäminen tekee sellaista tuhoa solutasolla. Älkää ainakaan ostako niitä palveluja. No sitten, jos katsotaan täydellisesti ihminen kanssa, jos katsotaan, ihminen tekee organisaatio. Organisaatio on määrätty ja tarkoituksena varten syntynyt tai luotu ihmisten yhteisö. Näitä on perhe, suku ja klaani, kansa, armeija, kerho, niin kuin suomalainen klubi, kirjakerho, seurat, luonnonfilosofian seura, Oulun Kärpät urheiluseura, Manchester United jalkapalloseura, on yhdistyksiä, pelastakaa lapset eri säätiöitä, liittoja, seurakuntia, uskontoyrityksiä. Organisaatiot ovat hyvin monenlaisia. Ja ne voivat pitkäikäiset rajansa niilläkin, eli tuho vie mielessään niin nimenomaan yrityksiä. Pitkäikäisiä yrityksiä, tässä on esimerkkejä niistä. Rooman kaupunki perustettiin 21.4.753 ennen ajanlaskua Romulus ja Remus. Tämä on tarina tietysti ihan toisessa. Mutta katolinen kirkko voidaan kyllä ottaa, että se on siinä ensimmäisen vuosisadan keskivaiheella saanut perusteeksi siitä, kun Jeesus luotti Pietarille taivasten valtakunnan avaimet. Tällä yrityksellä on ollut 266 toimitusjohtajaa, tällä hetkellä 266 toimitusjohtaja on virassa. Japanissa yritys on pitkäikäisiä. Kongo Kumi rakensi temppeleitä, se on nyt mennyt nurin tai lakannut, mutta vuodesta 576 vuoteen 2006 oli. Ja tällainen hotelli kuin Nishiyama Onsen Keukan, se on vieläkin toiminnassa, vaikka 1705 aloitti hotellitoiminnan. Tämä Japanissa on aika pitkäikäisiä yrityksiä. Hämmästää kyllä sellainenkin tietokoneyritys kuin IBM, niin se on 1896 perustettu ja IBM tuli vuonna 2024. Se on hyvin pitkäikäinen tietotekniikan yritys jo. No, maan menestyksekkäin yritys epäilemättä on katolinen kirkko. Tai myös aika pitkäikäinen yritys. Se on niin kuin mainittu, niin siinä on tällä hetkellä toimitusjohtajana on Paavi Franciscus, ja hän on 266 toimitusjohtaja tämän yrityksen aikana.
liikeidea on aika hyvä olla mukana ihmisten elämässä keinosta hautaan ja pidemmällekin. Ja sitten on ikuinen takuu jatkuvuudesta. Tällä yrityksellä on 1,2 miljardia asiakasta koko maailmassa. Ja se on tiukasti keskusjohtoinen organisaatio. Paavin auktoriteetti on täysin, se on toimitusjohtajan auktoriteetti on aika kiistaton. Sillä on erittäin hyvä standardoitu tuote- ja palvelukonsepti ja karismaattinen ja edistämätön toimitusjohtaja. Eli tuote, ikuinen elämä, tarina ja organisaatio on verrattain hyviä. Se on tietysti taannut sille menestystä. Mutta nyt katolinen kirkko voi olla vähän vaikeuksia. Kilpailijat uhkaa, islam on nousemassa, uudet karismaattiset kirkot vetää kansaa ja Venäjän ortodoksisen kirkon liitto nostaa nimenomaan ortodoksista kirkkoa, katolisen kirkon. Moni suomalainenkin on kääntynyt ortodoksissa tässä viimeisen 20 vuoden aikana. Toisaalta tuote menettää kilpailukykyä, koska maallistuminen etenee ja idän uskonnot kiehtoo myöskin ihmisiä. Sitten katolinen kirkko on ollut kamalissa vaikeuksissa näiden skandaalien takia. Vatikaanissa oli 30 vuotta sitten aikamoinen talousskandaali ja sitten tämä pappien pedofiilia ja muu tällainen väärinkäytöt, ne on ollut aikamoisia mainehaittoja ja hankaluuksia, mutta henkilöstövaikeuksia, pappeuksia, joilla ei nuoria enää kiinnosta. Nyt täytyy pohtia, että pitääkö mennessä strategiassa ryhtyä moderneksi ajanmukaiseksi maattomaksi. No, mä uskon, että katolinen kirkko pysyy tuossa mennessä strategiassa kyllä todennäköisesti. Otetaan sitten seuraava organisaatio, eli imperiumit. Nämä on hyvin isoja valtakuntia, niitä on antiikia, jos lähti Assyria, Persia, Aleksander Suuren imperiumi, Rooma, Espanja, Iso-Britannia ja Neuvosto. Otetaan siitä, että Rooman imperiumi on esimerkkinä, koska se on niistä ehkä kaikkein menestyksekkäin. Se hallitsi läntistä antiikin maailmaa noin vuosi 200 ennen ajanlaskua alkaen. Laajemmillaan se oli vuonna 1117, jolloin sen pinta oli 4 miljoonaa 4 kilometriä, asukkaat oli 80 miljoonaa ihmistä siellä. Sitten vuonna 395 jälkeen ajanlaskua, kun se jakaantui Länsi- ja Itä-Roomaan, ja sitten Länsi-Rooma loppui 476, ja Itä-Rooman kukistui Ottomaanien hyökkäyksessä 1453. Se oli tosiaan käsittänyt tämän Välimeren ympäristö, oli kyllä erittäin elinvoimainen organisaatio. Miksi oli niin menestyksekäs? No, roomalaiset ei ole mitään kvartaalikapitaalista, niin kaiken pitkällä tähtäimellä hyvin kärsivällisiä siinä suhteessa. No, sitkeitä ja lannistamattomia silloin, kun Epeiroksen kuningas Pyrrhos voitti ne 3 kertaa ja Hannibal pitäisi niitä, ne ei lannistunut, ne aina koko uuden armeijan loppujen lopuksi pitkään tähtä aina voittivat. Ne oli aika hyviä periaatteessa. Diktaattori tuli aurankurista, tuli diktaattori ja sen jälkeen jatkoi 6 kuukauden kuluttua taas auran käyttämistä. Ne oli hyvin maanläheisiä ihmisiä. Ne oli myös tietysti kovia armottomia. Ilman näitä piirteitä ei imperiumia ole aika vaikea lyödä, mutta ne oli myös itselleen kovia. Ne oli erittäin hyvin organisoimia ja rakentaa infrastruktuuria. Roomalaiset rakenneet on vieläkin pystyssä tässä. Jos katsotaan, niin roomalaiset oli insinööriä. Ne oli nimenomaan siitä, ne ei ollut mitään hinten luovia, mutta ne oli tosiaan, kun ne teki jotakin, ne teki sen kunnolla. Mutta se on niitä kreikkalaiset, he olivat taiteilijoita ja tiedemiehiä, heitä omaksuttiin paljon aatteita, että sitten roomalaiset pani sitten toteen. Ne oli pitkälle suvaitsevaisia, kunhan keisaria kunnioitettiin, niin sai uskoa minkälaisia uskontoja hyväksyttiin hyvin pitkälle. Ja myöskin ne on mitään rotuerot, siis ihoväri ei merkinnyt mitään Roomassa. Se oli sitä riippuen, että saattoi kehittyä mihin tahansa suuntaan. Ne oli koulutettuja, ne oli dynaamisen konservatiivia, vanhan pohjalta aina uutta. Se oli joukkoliike eikä tällainen yksityisen itsevalta. Ne teki laista yhteiskunnan perusta ja ne uskoi itseensä, oli tehtävänsä. Oli tosiaan hieno olla roomalainen. No miksi sitten sortui? No kaikki tietysti päättyi aikanaan. Eli se rupesi niin happanemaan sisältäpäin oikeastaan tämä Rooma. Kaikki oli saattu, elämä kävi liian helpoksi, liluttiin vaan siellä kylpylöissä ja annettiin orjia tehdä työt. Ahneus ja hedonismi mursi moraalisen pohjan myös taloudellisen. Ja sitten tämä sisällissodat oli väkivallan perintö, joka sitten loppujen lopuksi turmeli nämä ihanteet. Ja se tällainen menestys veti vihollisia puolensa, kilpailu tuli liian kovaksi. Se nousi miekalle ja siihen myös sortui. On väärä käsitys, että barbarit olisi halunnut tuhota Rooman. Ei, ne halusivat tietysti itse päästä kylpylöön ja saada hienoja huviloita ja Napolinlahden rannalta ja niin poispäin. Että ei ne halunnut tuhota, mutta ne halusivat osan siihen, mutta siihen Rooma sitten sortui. Minun mielestäni yksi tällainen maailman
tärkeimpiä rakennuksia on tämä Pantheon, kaikkien jumalien temppeli. Ja jos ajatellaan, että se tuossa on väärä, tuo on vähän väärin toi nimi, että siinä on toinen temppeli, joka Agrippanus rakensi tämän Hadrianus pystyi tämän ensimmäisellä vuosilla tai toisella vuosilla ajallaskalku, mutta se on vielä melkein 2000 vuoden jälkeen pystyssä ja se on edelleenkin suurin vapaasti pystyssä oleva tämmöinen kupoli. Ja ainoa, jota on betonilla tuettu, siis raudalla tuettu, se on pelkkää betonia. Roomalainen betoni, niin, että se on kaikki maailmallisesti kestänyt ja kaikki. Se muuttiin kirkoksi, sen takia on säilynyt. Mutta sitäkään, jos menette Roomaan, niin kannattaa kyllä käydä katsomassa sitä. No, vaikka nämä valtiot ja imperiumit tuhoutuvat, niin oma sivilisaatio voi toki jatkaa olemassaoloa. Tästä on aika Rooman perintö aika pitkälle mennyt. Yhdysvallat, kun se luotiin, niin se otettiin mallia Rooman tasavallasta. Ja tämä on innoittanut senaatti, kapituli, kaikki nimityksetkin on pitkälti Roomasta matkittu. Tämä potus, joka tarkoittaa President of the United States, niin onko sitten konsuli, kansantruppi vai diktaattori? Tällä hetkellä se on paljon mennyt ehkä, että on diktaattori, mutta periaatteessa on ehkä kuitenkin konsuli, koska se on määrätty aika, jonka se hallitsee. No jos ottaa taas näitä analogioita, niin Pax Romana, Rooman rauha oli, mutta roomalaiset kävi viimeisiä sotiaan partialaisia ja persialaisia vastaan, niin kuin amerikkalaiset käy tällä hetkellä, että historia toistaa itseään. Venäjä ilmoittaa olevansa uusi Itä-Rooman keisarikunta. Tsaari oli jo keisaristun nimi, ja se elää, tämä keisarian itsevaltaisen hallinnon perinne elää yhä vahvana Venäjällä, ja se on julistautunutkin Byzantin perilliseksi. Meidän kulttuuri oikeastaan pohjautuu pitkälti roomalaisen. Rooman oikeus on länsimainen valtioiden perustana, ja latinan kieli vaikuttaa edelleenkin paljon. Englannin kielestä aika suuri osa, ja muistakin kielestä on aika pitkälti perustunut latinaan. Kalenteri, viikonpäät, monia asioita vielä on Roomasta saatu. Ja tämä keisariaate on aika hyvin, on saksalais-roomalainen keisarikunta, Itävalta, Ranska, Meksiko, Brasilia, Itä, Saksa, Keski-Amerikka. Näitä keisarikuntia on syntynyt kuin sieniä sateella Rooman mallin mukaan. Eli nämä imperiumit on kyllä pitkäikäisiä saattaa olla, mutta kyllä niistäkin loppu tulee. No, sitten puhutaan sivilisaatiosta. Mitä tarkoittaa sivilisaatiolla, mutta itse on tällainen synkän näköinen luku, 1492. Tämä on oikeastaan aika surullinen luku. Sehän on se vuosi, jolloin Columbus lainausmerkeissä löysi Amerikan. Niinpä, mutta eihän se, ei se tiedä, mistä se lähti, minne tuli, mutta joka tapauksessa tämä oli sen takia, kun tämä Amerikan manner tuli eurooppalaisille tiettäväksi, ja ne lähti sitä valottaa ja tuhosivat siellä oikeastaan järjestää kaikki kulttuurit, mitä siellä oli. Aztekit, Inkat, Pohjois-Amerikan intiaanit, seminolit, apassit, siuksit, cherokeet, kaikki saivat tulla. Ja myöskin väestökato oli valta. Ei konkistadot niitä tahallaan tappaneet ihan pelkästään, mutta ne kuoli näihin tauteihin. Eli se kyllä oli, tässä näkee, mitä tapahtuu kaksi sivilisaatiota kohtaa. Jos toinen on hyvin alivoimainen, niin sille käy kyllä huonosti. Tämä on ehkä paras esimerkki, tämä kokonaisen kaksoismantereen sivilisaatiot pyyhkästiin muutamassa sadassa vuodessa ihan kokonaan, totaalisesti. No, sivilisaatio on tällainen perusta suuren ihmisryhmän elämäntavalle. Se on samanlainen maailmankuva, yhteiskuntajärjestelmä, perhe muodostuu samalla tavalla, moraalikäsitykset on samanlaisia, uskonnolliset riitit on samanlaisia, hyvät tavat, mitä ne merkitsee, ja kieli on tämä on sivilisaation niin perusominaisuuksia. Suuria sivilisaatioita on ollut hyvin pitkään aikaa. Tässä on muutamia käynyt läpi, muutamia niistä, sumerilainen, ja sitten niitä on ollut siis tosiaankin, nyt tällä hetkellä me ollaan niin sanotun länsimaisen sivilisaation piirissä tällä hetkellä. Ensimmäisiä näitä korkeakulttuureita sivilisaatioita oli sumerilainen, joka oli kaksoisvirtain maassa vuodesta 4500 ennen suurin piirtein ajanlaskualkuja. Kuitenkin se kesti niin kuin useampia tuhansia vuosia. Siellä saavutettiin maantieteellistä kauppaa, harrastettiin, käytiin Intian kanssa kauppaa, keksittiin kirjoitustaito, matematiikka, jossa kantaluku oli 60, astronomia, pyöräaura, kiinokastelu, purjevene, kaikki keksintöjä tehtiin, standardoituja mittoja ja painoja, tehtiin Hammurabin laki, ja siellä oli tällainen jumalisto, papisto ja temppeli, se oli organisoitunut yhteiskunta, kunnes sekin sitten 2200 nämä ruvesivat rappeutumaan. Lähinnä maaperäsuolanto ja maanviljelys tuli vaan vaikeaksi. Sitten
naapuri sitten valotti ja tuosta Sumerin noin 1750. Toinen merkittävä tällainen varhaiskulttuuri Intiassa, Indusjoen, tämähän oli kaksoisvirtamaassa Sumeri, tämä oli Indusjoen laaksossa korkeakulttuuri. Siellä oli suuria kaupunkeja, yli 10 000 asukkaan kaupunkia, ja ne talot oli standardoitu, siellä oli kylpylöitä. Se oli aivan yhtä kehittynyt kuin Roomakin, oli vesijohtoa, viemäriverkostoa. Maanviljelys oli hyvin kehittynyt, oli teollista tuotantoa ja laajaa kauppaa. Erityisesti nämä kunnostetut kaupunkisuunnitelmat, niiden kaupungit oli hyvin suunniteltu ja niiden arkkitehtuuri oli korkealuokkaista. Ne standardoivat esimerkiksi tämän rakennusten tiilet oli standardoitu, niistä rakennettiin noita rakennuksia. Ne myöskin keksi matematiikassa paljon, myöskin nolla keksittiin täällä, ajan ja painon pituuden tarkka mittaus, ja sitten kieli- ja kirjoitusjärjestelmä, kun meidän on tuntemattomia. Mutta ne lähinnä tuhoutui varmasti sieltä ilmastonmuutos tapahtuvat, luonnon katastrofi, sitten indoarialaisten kansojen invaasio ehkä myöskin. Mutta näitä, tämän kulttuurin jälkeläisiä on nämä tamilit, jotka vieläkin elää sillä alueella. Egypti siitä nyt ei paljon kantalla, mutta se on, ehkä silloin se ominaista, se oli kuoleman kultti, että se uskoi niin kuoleman jälkeen elämään ja rakensi siitä aika paljon niin sen varaan kaiken näköistä. Siellä oli kirjoitustaito, matematiikka joutui sen takia tekemään, että näitä maaplantteja piti osata jakaa. Geometria oli hyvin korkealla tasolla sieltä. Myöskin tietysti kunnostettu pyramidia ja arkkitehtuurissa, taiteessa ja lääketieteessä etenkin, kun ne muumioitakin ne anatomian perehtymään aika tavalla. No, Egyptin kohta oli siinä mielessä onnellinen, että se liittyi hellenistin ja Aleksanterin suuren hellenistisen kulttuuripiiriin, ja sen jälkeen kun Rooma valotti, niin se ei oikeastaan tuhoutunut, se toimi pohjalla monelle muulle, ja sitä ihailtiin laajasti näiden nuorempien kulttuurien piirissä. Majakulttuuri oli yksi Amerikan alkuperäismaisista korkeakulttuureista. Se oli maatalousyhteiskunta, oli miljoonia asukkaita, ja niillähän ei ollut pyörää keksitty ollenkaan, mutta arkkitehtuuri poras pyramidia sielläkin rakennettiin, ja kirjoitustaito oli, kansallisen epos koottiin vasta sitten, kun konkistadorit oli siellä jo. Ne oli matematiikassa, astronomiassa hyvin korkeatasoisia ja kalenterien tekoissa. Mutta sitten täälläkin tämä ympäristömuutos, kuivuiset sodat, romutti nämä majakeskukset ja ne hylkäsi kaupunginsa ennen espanjalaisten tuloa. Espanjalaiset ei tuhonnut majakulttuuria, sen sijaan ne itse hylkäsi ne ja niitä elää edelleenkin Väli-Amerikassa, Guatemalassa, ne on jopa enemmistönä. No nyt puhutaanpa meidän niin sanotusta sivilisaatiosta. Sen perustana on tietysti kristinusko ja kreikkalainen filosofia, roomalainen yhteiskuntalaki ja tiede ja tekniikka. Se on syntynyt täällä Euroopassa, täällä surkealla pienellä niemimaalla, Euraasian läntisessä kolkassa ja jossakin päin Venäjällä ja levinnyt siitä nimenomaan Amerikkaan, Australiaan ja Uuteen-Seelantiin. Luonteeltaan aivan poikkeuksellinen on ahne, aggressiivinen, arrogantti, ekspansiivinen, rasisti ja kolonialistinen tämä sivilisaatio. Tämä Jeesuksen käsky, menkää tehkää kaikki opetuslapsiksi, niin se tarkoittaa, on muuttunut taas niekkalähetys, että menkää ja alistakaa kaikki kansat tähän samalle sivilisaatiolle. Niin arrogantti se oli, että tuossa, kun nämä rupesivat löytymään näitä muita Euroopan ulkopuolisia mantereita, niin Portugali, Espanja ja Portugalit, Tordesillas ja Sargasson kaupunkien teki sopimuksen, että maailma jaettiin kahteen osaan. Sillä tavalla, että tuolla toi 47 läntisen pituuspiin niin tuolle Espanjalle kuului sen länsipuoliset alueet ja Portugalin itäpuoliset. Tässä sopimuksessa oli se heikkous, että silloin ei tiedetty, että että tämä pituuspiiri menee halki Brasilian, ja tämän takia Brasiliassa puhutaan Portugalia, koska se tietämättä tai sattumalta joutui sitten Portugalille tämä Brasilian siirtomaa. Mutta sitten se jäi tämä itäinen osa, ja määrittelevät se sitten tuolla Saragossassa, niin päätti, että se menee tuosta kohtasta 42 itäistä pituuspiiriä pitkiä. Niin tämä alue kuuluu Portugalille ja tämä Tyyni valtameri ja sen alue kuuluu Espanjalle. Ja tästä se johtui että esimerkiksi Filippiinä puhutaan Espanjaa, koska se joutuu Espanjan siirtomaaksi. Tämä länsimainen sivilisaatio sitten luonteessa omaisesti, koska oli niin aggressiivinen ja ekspansiivinen, se valotti melkein koko maailman, lähinnä osa Kiinasta ja Etiopia ja Japani jäi niin kuin oikeastaan itsenäisesti tässä siirtomaavalotusrynnäyksessä. Ei voi siitä ylpeä olla, näyttää, voi olla tietysti ylpeä saavutusta, mutta ei tästä ei tämä mikään sellainen sivilisaatio ole, että sitä hattua ilman kautta heittää hirveästi. No, tietysti kun
näitä asioita tutkittiin, niin on sanottu, että nyt tämä alkaa olla lopussa tämä sivilisaatio, että se kohta kärsii todellisen perikauden. Ja Oswald Spengler, saksalainen kulttuurifilosofi, niin kirjoitti sen kaksosainen teoksen, joka on hyvin kuuluisa, länsimainen perikato, der Untergang des Abendslandes, jossa väitti, että tämän kulttuurin huippu oli 1700 loppu ja sitten on alkanut rappioita ja se kestää noin 200-300 vuotta. Ja tämä on hyvin noin niin kuin suosittu aihe, että paljon niin kuin tästä on saatu hienoja tai värikkäitä kertomuksia, lähinnä tuon Toynbee, joka on englantilainen hänen historia, mutta tässä on paljon näitä kirjoitelmia, kuinka me ollaan auringonlaskun ala tässä. Uudempi tutkimus on sitten kyllä hyödynnää Spenglerin ja Toynbeen näkemykset sen länsimainen sivilisaation kehityksestä ja kohtalosta. Se on vaan oikeastaan vahvistunut ja laajentunut. Siellä on tullut uusia kerroksia ja piirteitä. Ei voi parhaalla tasolla sanoa, että se nyt olisi ihan niin kuin sortumassa millään tavalla. Nimittäin oikeastaan voisi sanoa siltä, että tämän länsimaisen sivilisaation päälle on tullut globaali taloudellisesti-teknologinen sivilisaatio, joka kattaa koko maapallon. Kaikilla maapallolla on vähän samanlainen tämä elämäntapa tai rytmi tai tämä sivilisaatio. Se koostuu sellaisista osista, energiantuotanto, eli energiaa tuotetaan kaikkea samalla. Fossiililla polttoaineilla, uusiutuvalla energialla, vesivoimalla, tuulla, auringolla ja ydinenergiaa. Se muodostaa sen energiatuotannon pohjan. Sitten liikenne on samalla tavalla, siirrellään meritse, rautateitse, maanteitse, kaikkialla lentoreilla, kaikkialla samalla tavalla. Ihmisillä on polkupyöriä, autoja, skuuttereita ja joukkoliikennettä maalla, merellä ja ilmassa. Sitten teollinen tuotanto on näitä käsityöpajoja tai pienessä mittakaavassa on, mutta yleensä on suuret tehtävät, jotka tällä hetkellä alkaa olla keskittynyt aika paljon Kiinaan, mutta kyllähän kaikki yrittää tehdä sitä. Tavaroiden tuottaminen tehdään suunnilleen samalla tavalla kaikkialla nykyään. Sen kattavana on tämä digitaalinen infrastruktuuri, jossa tiedonvälitys, matkapuhelimet, satelliitit, internet niin poispäin ja tietojen käsittely on niin kuin sen pohjalla. Ja se on tietysti toisen maailmansodan jälkeen hyvin laajalle levinnyt. Sitten kaikki on sellainen käsitys, että täytyy harrastaa tietä, täytyy tutkia ja täytyy olla koulutusjärjestelmä, jolla siirretään vanhemmalta sukupuolelta sellaista sukupuolelta tietoa, ettei se katoaisi. Tämä on tyypillistä tälle meidän kulttuurille tällä hetkellä. Sitten on hyvin sellainen mittava talousjärjestelmä, jossa me kaikki odotetaan kauhulla, että mitä Fed, Yhdysvaltain keskuspankki ja Euroopan keskuspankki päättää seuraavasta korosta, koska se vaikuttaa meidän kaikkien elämään, tai ainakin kaikkien niille on asuntolainaa, niiden elämään. Mutta tällä me pystytään siirtämään rahaa silmänräpäykset maapallon yhdestä puolesta toiseen. Tämä on globaali teknis-taloudellinen sivilisaatio. Nyt se on tullut uusi kerros. Tekoäly, josta kaikki kouhkaa kauheasti tällä hetkellä. Ollaan hypekäyrä sillä vaiheessa, että nyt mennään lujaa ylöspäin tällä hetkellä. Ja rahaa pannaan siellä mielettömiä määrin, että on laskettu, että se raha, mikä nyt on päätynyt, niin universumin jäljellä oleva elinikä ei riitä tuomaan takaisin sitä voittoja sille sijoitut pääomalle, joka on pantu tähän tekoälyn kehittämiseen. Tämä on aika hurjaa tämä. No, tämä tietysti muuttaa meidän maailmaa. Ei sitten ole kahta kysymystäkään, että se on tehtaat on automatisoitu ja robotisoitu ja sitten toimistotyössä ohjelmointi alkaa siirtyä myöskin roboteja ja moni toimisto, muistioiden kirjoittaminen, suunnittelu, kaikki se siirtyy. Automaattinen liikenne alkaa automatisoitua. Yhdysvaltain länsirannikolla on ihan rutiinisti jo takseja, jos ei ole mitään kuljettajaa robottia, niin on automaattisia takseja. Lääketieteessä robotit leikkaa meitä nyt jo ihan itsenäisesti ja diagnostiikkaa tehdään paljon. Sodassa tämä on suomalainen tankki, joka on täysin automatisoitu ja tekoälyllä varustettu. Ja tiede alkaa myöskin siirtyä siten, että ainakin apuna ja jossakin määrin jopa itsenäisesti tekoäly tekee tiedettä meidän puolestamme. Tämä muuttaa maailmaa, kahta kysymystäkään siitä ole. Mutta, ja sitten se, missä se nyt alkaa olla, jos joku vaarosta puhutaan, niin kyllä se työpaikka, mutta en itse ainakaan pelkää sitä, että se tekisi että ihmiset kamalasti työttömässä tämän takia. Mutta se, mikä on vaarasta, että kun tämä tekoäly, robotit ja tekoäly kehittyy, niin ne kehittää itse omaa kulttuuriaan, omaa sivilisaatiota. Ne kehittää itselleen kielen, jota ihmiset ei enää ymmärrä.
Ja sitten ne vastustaa sitä, että ne suljettaa, on tekoäly, jotka ilmoittaa, että eipähän musta paisesti painakaa virtoja pois. Tämä on aika jännää tämä, mutta ja siitä johtuu, että jos tämä jatkuu, niin me voidaan menettää ihmisen kieli. Eli nämä suuret kirjailijat muuttuu alviivisen internetin arkistoin ja tilannetta pahentaa, että nuoret ei kohta enää osaa kirjoittaa eikä lukea kunnolla, vaan ne katsovat TikTok-videota. Ihmiskunta on menettämässä ottehan todellisuudesta. Kasvava osa internetin sisällöstä, kuvat ja videot on tekoälyn luomaa keinotekoista maailmaa. Ja täällä voidaan käyttää monen pahankin. Ei me enää oikein osata erottaa todellisen maailman kuvia. Pystymmekö me sanoa, mikä on todellista ja mikä ei? Seuraavassa videossa on kauhean kovalla tämä ääni, kun me sanon, säättyy millään tämä, että pankaa korvat kiinni, se tulee aika kovalla tämä ääni. I am not Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms, it is not. What if I were to tell you that I am not even a human being? Would you believe me? What is your perception of reality? Is it the ability to capture, process, and make sense of the information our senses receive? If you can see, hear, taste, or smell something, does that make it real? Or is it simply the ability to feel? I would like to welcome you to the era of synthetic reality. Now, what do you see? Tämä video on noin 8 vuotta vanha. Että tämä ei ole mitään ihan uusia teknologiaa. Että tämä näyttelijä Morgan Freeman, niin en mä kyllä pysty erottamaan, että hän tätä keinotekoista niin kuin näyttelee hänestä itsestään. Kyllä se on niin hyvin tehty jo sen aikaisella työkalulla. No, eli meiltä alkaa tämä tuntuma todellisuuteen kautta. Ja jos meillä on lopun aikoina, niin nämä 4 ilmestyskirjan ratsastajaa, jotka on siellä klassisesti sota, nälänhätä, kulkuvalta, kuolema, siellä on tullut 5. kaveri rinnalle. Disinformaatio. No, kysymys on sitten, uhkaako tekoäly meidän sivilisaatiota? Ja nyt kannattaa muistaa se, että aikaisemmin kun nämä sivilisaatiot sortui, ne oli aina paikallisia. Ne oli jossakin Indusvirran varrella tai Kaksoisvirran maassa tai jossakin tuolla Etelä-Amerikan länsirannikolla. Mutta tällä hetkellä, jos tämä sivilisaatio sortuu, koskee koko maailmaa, koska meillä on yksi sivilisaatio vaan. No, tässä tietysti on helppo sanoa, että jep, näin tulee käymään, mutta ei. Tuskin tulee käymään. Mä uskon, että tämä nykyinen teknologisesti taloudellinen sivilisaatio jatkaa kehittämistä ja tekoäly on sitä, mutta se on kuitenkin vain työkalu. Mutta kehityksen painopiste tulee siirtyä muualle tästä. Ei tämä ole mikään kehityksen viimeinen sana, tämä tekoälykään. Ja mun veikkaukseni on se, että mikä on se heikko kohta meidän sivilisaatiossa, mitä pitäisi kehittää. Ei se ole mikään elektroniikka, eikä se ole mikään tekoäly, vaan se on energiantuotanto. Meidän energiantuotanto on todella tehotonta ja vaarallista, käytetään fossiilipolttoaineita. Maapallolla on suurin piirtein 10% 17 wattia tästä energiantuotantokapasiteettia. Siitä on käytössä vain 10,13 wattia, parantamisen varaa on. 1964 neuvostojohtaja Nikolai Kardashev teki tähän luokituksen teknologisista sivilisaatioista. Ja se perustui, nimenomaan se perustui, että sivilisaatio, se kyky hyödyntää, jota se pystyy hyödyntämään energiaa. Taso oli alun perin 3. Taso 1 on se planetaarinen sivilisaatio, eli sellainen sivilisaatio, joka hallitsee oman planeetansa koko energiaa. Eli koko se 10,17 wattia pitäisi olla tämän sivilisaation käytössä. Taso 2 on sitten koko aurinkokunnan, eli koko tähtikunta. Aurinkokunnassa on noin 3,6 kertaa 10,26 wattia se energiamäärä, mikä se tuottaa. Ja sitten 3 on sitten galaktinen, eli koko oman galaksin energiaa. No meidän nykyinen sivilisaatio ei ole lähelläkään vielä tasoa 1 edes. Että tässä on kyllä aika paljon kehittämisen varaa tässä suhteessa. Tämä sivilisaation kehittämiskohde täytyy olla energiantuotannon tehostamisessa. Eli energiantuotannon kehittäminen ratkaisee sivilisaation kohtaan, ei tekoäly. Tämä on minun mielipide.
No niitä tulee ja menee näitä sivilisaatioita. Toistaiseksi ei ole tullut täydellistä eikä paluuta kivikauteen. On sekin toki mahdollista, mutta siihen vaan tämä globaali katastrofi. No, sytään sitten sivilisaatiosta itse ihmiskuntaan. Ihminen on eläinlaji, joka on kehittynyt aikaisemmista lajeista. Tämä on kiistämätön tosiasia, että näin ollaan. Ei me olla, on meillä tietysti eroja muuhun luomakuntaan, mutta se on pelkästään vaan tällaista laadullista, ei mikään periaatteellista eroa. Ja tosiaan kaikki lajit kuolee aikana. Tässä on viimeisen 500 miljoonan vuoden aikana on ollut 5 suurta sukupuuttoaaltoa, ja nyt on menossa 6. Ja niin saa nähdä, viekö se meidät mennessä. Ainakin se vie joka tapauksessa näitä eläimiä, tämän planeetan kanssamme jakavia näitä eliöitä, niin niitä kuolee huolestuttavalla tahdilla tällä hetkellä sukupuuttoon koko ajan. Jos toinen taso, se luonnollinen taso on tämä, niin nyt se on kiihtynyt aika paljon tässä suhteessa. No mikä voisi aiheuttaa ihmiskunnan tuhon? No evoluutio, tämä normaalisti se, että eläinlajit aina korvautuu kehittyneemmillä lajeilla. Toinen on tällainen kosminen onnettomuus tai ympäristön tuho, pandemia voi tuhota ihmiskuntaa, ihminen itse, ydinsota, terrorihyökkäys tai elinympäristön tuhoaminen. Sitten on tämä, johon tekoäly kuuluu, tämä valloilleen pääsee superteknologia ja viimeisenä muukalaiset avaruudesta. Niin kehittynyt, niin kuin nähtiin, mitä kävi intiaaneille tai Amerikan asukkaille, kun eurooppalaiset meni sinne, niin ne kyllä sellainen mahdollisuus on, mutta katsotaan tätä niin nyt vähän tarkemmin. No, ihmislajeja on hyvin paljon. Tuossa yhtä aikaakin aikaisemmin täällä on ollut monia lajeja. Etiopiasta löytyi 1997 uusi ihmislaji, joka niin Homo sapiens idaltu. Se on kuitenkin tämän näköiseksi. Se on ollut noin 160, tämä fossiili on 160 000 vuotta vanha. Ja se on välimuoto nykyisen edeltäjien välillä. Täällä oli aikanaan useampi, niin kuin tämä Homo, tämä idaltu, ja sitten on tämä hobbitti tuolla Indonesiassa, on Homo floriensis, ja sitten on Homo neanderthalis. Nämä kaikki ihmislajit ja Homo sapiens oli yhtä aikaa täällä maapallolla. Kaikki muut on kadonnut. Ja tuossa näkee, että siellä 50 000 vuotta sitten tämä idaltu kuoli sukupuuttoon, nämä hobbitit kuoli 50 000 vuotta sitten, ja neanderthalin ihmiset noin 30 000 vuotta sitten. Viimeiset sinnitteli tuolla Gibraltarin salmen tienoilla vielä 30 000 vuotta sitten. Joka tapauksessa syystä tai toisesta me ollaan jääty ainoana ihmislahkon lajina jäljelle. Muut on häipyneet historian hämärään. Siitä on kovasti keskusteltu, mistä se johtuu, että tappoko tämä nykyihminen, tapattiinko me kaikki nämä edeltäjät. Ei se varmaan ihan totuus ole, se on vaan se, että elinolot muuttui siihen ja tämä kehittyneempi laji aina pyrkii syrjäyttämään vähemmän kehittyneet. No, meillä on luonnonvoimia myöskin vastassa. Ilmastonmuutos, vulkaanin toiminta. 74 000 vuotta sitten tuon Toba-tulivuori purkautui 10 astetta laski keskilämpöä. Se oli aika tiukka paikka Suomen tai ihmissuolelle silloin. Yellowstonein luonnonpuiston alla on tällainen tulivuori, joka purkautuu 680 vuoden väliin. Edellisestä on kulunut 640 000 vuotta, että siellä voi pamahtaa jossakin vaiheessa. Asteroidit, no niistä ei hirveästi vaaraa. Meillä on jo teknologia, jolla pystytään ainakin ennustamaan niiden tulot. Ja pandemiat sitten, niissä on kuollut oikeastaan joku 50 miljoonaa kerrallaan, mutta ei se ole oikeastaan hidastunut ihmiskunnan kasvua yhtään. Avaruusolot voidaan kyllä pitää ihan huuhaa luokassa. Ei tuolta avaruudesta tule mitään noita alieneja. Ne on sitä ollenkaan usko, ja ihan fysiikan laitkin rajoittaa niitä niin paljon. 3 seikkaa voi tappaa ihmisen sukupuuttoon. Evoluutio, elinympäristön tuho ja ydinsota. Ja nyt tulee tämän esityksen hirvittävin vaihe. Pitää kiinni tuolesta nyt tällä hetkellä. Nyt tämä ydintuho, se on sen uhan alla eletty nyt toisen maailmansodan jälkeen. Viime vuonna ilmestyi tällainen kirja, Annie Jacobsonin kirja, Ydinsota, näin maailman tuhoutus. Ja se on kyllä tosi hienosti tehty. Se on mikä kaunokirjan teossa, se on tiukkaa asiaa. Jacobson on haastatellut sellaisia ihmisiä, jotka on suostuneet puhumaan vastoin vaitiolon lupaustansa ja paljastanut asioita hänelle.
sen takia, että ne omatunto rupesi kolkuttaa tai sen takia, että ne alkoi olla niin vanhoja ja ettei ollut väliä, ettei niitä enää oikeus olisi saatu siitä joka tapauksessa. Ei ollut hyvin paljon tietoa siitä, että millaisessa maailmassa me elämme minkälaisten vaarojen kanssa me elämme tällä hetkellä. Maailmassa on 9 ydinaseiden valtiota: Yhdysvallat, Venäjä, Kiina, Ranska, Iso-Britannia, Intia, Pakistan ja Pohjois-Korea ja Israel. Ja niitä on tällä hetkellä on maailmassa ydinaseita, pommeja, noin 2000 kappaletta, jotka 2000 kappaletta joka hetki täydessä valmiudessa. Tällaisen vetypommin, lämpöydinpommin tuhovoima on vastaan noin 10 tai 1-50 megatonnin tätä trinitrotoluenen räjähdettä, joka on 1800-luvun puolivälissä kehitetty räjähde, joka on edelleenkin tällainen hyvin tehokas räjähde, mutta Hiroshima tuhottiin siis fissiopommilla, siis atomipommilla, jonka tuhovoima oli noin 15 kilotonnia, eli nämä vetypommit ovat aivan eri luokkaa kuin se, millä yksi kaupunki pantiin tasaiseksi Japanissa, tai 2 kaupunkia pantiin tasaiseksi Japanissa. Tässä näkyy sitten vielä, että Yhdysvalloilla oli tuolla 60-luvun puolivälissä niin 31 255 ydinasetta. Mutta sitten rupesivat miettimään, onko siinä mitään järkeä, että se on sellainen arsenaali, jolla maapallo pystyy tuhoamaan 10 kertaa. Kyllä se riittää, että 2 kertaa pystyy tuhoamaan maapallon. Se on turha investointi, aika huono investointi panna 10 kertaa sen, kuin yksikin periaatteessa riittäisi. Ja nyt on pienentänyt sen tuonne 3750 amerikkalaista siis. No, nyt tulee se skenaario, miten tämä maapallo saattaa tuhoutua, tai siis ainakin ihmiskunta. Korean johtaja herää erään kauniina toukokuun aamuna ja päättää, että tänään mä sitten voin pommittaa ydinpommeja Amerikkaa. Ja näin on Pohjois-Korea laukaisee ydinpommia kantavan Fason 17 ballistisen ohjuksen kohti Washingtonia hetkellä T. Hetkellä T+5 sekuntia Yhdysvaltain satelliittivalvonta SPIRS havaitsee laukaisun, koska se tarkkailee tätä ohjuksen liekkiä. Ja hetkellä 10 sekunnin kuluttua sieltä laukausta, niin Yhdysvaltain ohjuspuolustus siirtyy täysvalmiuteen. Mutta niin uskomatonta se onkin. Yhdysvallat on ainoastaan 44 torjuntaohjusta, joilla se pystyy ballistisia mannertenvälisiä ohjuksia torjumaan. Ja niistä on osa Alaskassa ja osa muualla Yhdysvalloissa. No, tutkat ei näe horisontin taakse, näin ollen menee 8 minuuttia ennen kuin Alaskan avaruusvalvontatutka havaitsee tämän hyökkäävän ballistisen ohjuksen. Välittömästi sieltä Fort Greeneistä Alaskasta laukaistaan torjuntaohjus, se ei osu. No miksei se osu? 3 uutta ohjusta laukaistaan, mutta kun se on kuin yhtä luotia torjua luoda. Jos joku ampuu sua kohti luodia, se ampuu kivelle torjua sillä, että se on yhtä hankalaa. Tämä on oikeastaan ihan hurja virheinvestointi Amerikassa tällaisella teknologialla. Se epäonnistui. Ja sen jälkeen ei voi tehdä mitään. Sen jälkeen tulee välttämättä osumaan tai tippumaan Amerikkaan. 19 minuutin kuluttua sitä ensimmäinen ohjuksen laukasta Pohjois-Korea laukaisee sukellusveneellä 5000 kilometrin päästä sukellusveneellä KN-20 lyhyen matkan ballistisen ohjuksen. Amerikan ohjuspuolustusjärjestelmä arvioi, että sen kohteena on Kaliforniassa oleva Vandenbergin lentotukikohta. Ja sen puolustuksen keskittää nyt sitten paljon kamaa. Ei pidä paikkaa. Korealaiset on ovelia ja ne on tuossa Kalifornian rannikolla Diablo Canyonin ydinlaitokseen se tuhottu. Tämä ydinpommi haittaa mutta kun se räjähtää se ydinvoimalaitos, niin sitten tulee aikamoinen saastakoma. Amerikkalaiset ei ollenkaan tykkää tästä tietenkään. Sen jälkeen amerikkalaiset laukaisee tuolla Wyomingissa olevista siiloistaan niin 50 kappaletta Minuteman 3 vetyydinohjusta kohti Pohjois-Koreaa, 50 kappaletta. Siellä on Amerikassa ollut koennettu vakoja, Wyomingissa on vakoja, venäläinen vakoja ilmoittaa Venäjälle, että nyt sieltä on ammuttu, eihän se tiedä minne on lähtenyt, mutta sieltä on ammuttu ohjuksia, että huomioikaa tämä. Kukaan ei huomaa sitä venäjäistä viestiä. T-33 minuutin kuluttua laukaisusta, niin tämä lämpöydinpommi tuhoaa Washingtonin kaupungin, ja siinä sattuu kyllä myöskin kuolemaan Yhdysvaltain presidentti, jonka Yhdysvaltain on vähän niin kuin päätä, ja se hajottaa. Sitten taas USS Nebraska ydinsukellusvene ampuu 8 Trident-ohjusta hetkellä 34 minuuttia, kun on jo Washington tuhottu Pohjois-Korea. Pohjois-Korea alkaa olla lasitasaisen veroinen kyllä tämän jälkeen. Nämä menee tältä 30 minuuttia kestää, kun ammutaan täältä se kohdalla tänne ja tuossa pidetään valekärkeä ja sen jälkeen sitten ei voi pysäyttää, se jämähtää tänne näin.
TMS 39 sitten Venäjä huomaa, että NATO siirtyy korkeimpaan hälytystilaan. Pohjois-Korea laukaisee vielä yhden tällaisen ballistisen mantervälisen ohjuksen Yhdysvaltoihin. Ja sitten Venäjän sotilastiedosto huomaa sen vatojan viestin ohjuslaukusta. Venäjän järjestelmä on sen verran huono tai heikko tehon, että se tulkitsee väärin. Että siellä on satoja ballistisia ohjuksia tulossa Pohjois-Navan yli heitä kohti siellä. Ja sen jälkeen se tulkitsee tämä heidän Tundra-satelliittijärjestelmä tulkitsee, että se on lukumäärä, että se tulee meitä kohti. Venäjän presidentti yrittää tauttaa USAn presidentti, hän on kuollut, ja USAsta puolustusministeriä ja muita korkeita virkamiehiä yrittää soittaa Venäjän presidentti, mutta ei se osaa ottaa vastaan, kun se ajattelee, että hän puhuu vain presidentin kanssa. Ja näin ollen sitten Venäjä sitten 45 minuuttia laukaisee 1000 ballistista ohjusta kohti Yhdysvaltoja. Ja sen jälkeen 3 minuutin kuluttua siitä, niin Venäjän ydinsukellusväline laukaisee 192 ydinkärkeä kohti Yhdysvaltoja ja Eurooppaa. Sitten nyt ei enää tehdä mitään, ei odota, koska näissä kiinteissä siiloissa ne on pakko laukaista ennen kuin vihollisen ohjukset osuu. Ne on pakko, se on joko se käyttämättä, jolloin ne tuhoutuu, tai sitten laukaisat. Yhdysvallat lähettää suurin piirtein kaikki siiloissa olevat ohjukset, ottaa 975 maalia Venäjällä käynnistää totaalisen ydinsodan. Ja ne laukaistaan kohti Venäjää. Ja myöskin kaikki tämä Yhdysvaltain triadi, eli tämä 3 haaraan johto ydintuhojärjestelmä, kaikki B-52 ja B-2 ydinpommit lähdetään one-way ticket reissulle tuonne Venäjälle, ja ydinsokeusveneitä ammutaan myös ohjuksia. Sitten on T-52, nämä monikärkkuohjukset osuu Pohjois-Korean, ja nämä sukellusveneestä lähetetty ohjukset. Pohjois-Korea laukaisee vielä tällaiset tykistöllä näitä hermokaasuja, Etelä-Korea valtavan määrä, ja on miljoonia kuolee. Venäjän kohteet on tällaiset tuolla Amerikassa, että jos katsotaan, niin ei kannattaisi oikeastaan asua täällä Yhdysvaltain itärannikolla, eikä Floridassa. Mar-a-Lago, Trumpin palatsi menee tuossa kohtaa, mutta samoin täällä Etelä-Kalifornia on aika huono paikka asua. Sen sijaan Nevada ja Keski-Länsi on sellaista, jossa vähän ei sillä mitään väliä kyllä, koska jos 1000 ydinkärkeä tulee tonne, niin se on aika aame ja plotti sen jälkeen kyllä. No, 55 Pohjois-Korean salapistänyt satelliitti, tällainen super elektromagneettinen pulssipommi, joka tuhoaa kaikki tai vahingoittaa kaikkia näitä sähköjärjestelmiä. Se laukaisee sen 55 minuuttia tästä laukaisusta, ja sen jälkeen Yhdysvaltain elektroninen infrastruktuuri, eli sähköverkot, tietoliikenne, tietokoneet, huomalaitokset, liikenne ja niin poispäin, vaurioitaan erittäin vakavasti. Sitten noin tunti tämän rahakähän alusta, niin nämä Venäjän ydinjohdot alkaa iskeytyä Yhdysvaltoihin ja Eurooppaan. Yhdysvaltain sotainfrastruktuuri, 1000 kaupunkia tuhoutuu Yhdysvaltoihin ja Euroopassa. Sinne jää vielä lentämään näitä niin tuomiopäivän lentokoneita, jos on hyvin tällainen hidas ja tuholle resistentti järjestelmä. Nämä E6B tuomiopäiväkoneet, ne antaa kaikille jäljellä ydinsokellusveneille käskyn, automaattisen käskyn, tai automaattisesti laukaista loput sidentoitu. 3 tunnissa ydinsota on tuhannut suuren osan ihmiskunnasta ja luonnosta. Eli jos katsotaan, mitä tämä merkitsee. Noin 5 miljardia ihmistä kuolee välittömästi tai melko pian ydinsodan seurauksena. Suuret alueet tulee ydinsodan saastumien elinkelvottomiksi. Yli puolet maatasoista yli otsonikerroksesta on tuhoutunut. Ja luonto on kärsinyt. Maa-eläimet on joukkosukupuoltana, hyönteiset ehkä selviää parhaiten, alkaa nyt ydintalvi. Eli maapallon keskilämpötila laskee noin 10 astetta, jopa 30 astetta. Eli kesät, talvet on pakkasta. Aurinko peittyy koko planeetan kattavan savupilven taakse, fotosynteesi lastaa, mikään ei enää yhteytä. Ei kasveja eikä mitään. Maatalous lakkaa ja ydintalvi kestää 10 vuotta. Ja sen jälkeen suuri osa näistä selviytyneistä ihmistä kuolee nälkään. Kestää 20 000 vuotta ennen kuin ihmiskunta toipuu tästä, jos toipuu koskaan. Jos ajatellaan tätä skenaario, niin näissä, mitkä on tämän ruskeita, niin niissä kuolee ihmiset nälkään. Ainoastaan Australiassa ja tuolla Argentiinassa ja ehkä jotenkin Brasiliassa niin saattaa olla, että ihmiset selviää tästä jotenkin, ainakin joku ihminen siellä.
eihän niin näin hulluja, eihän meidän johtajat näin hulluja, että täällä tapahtuu. Mutta jos tapahtuu, niin tämä skenaario on varsin niin tieteelliselle, tai siis ainakin parhaille tiedon mukaan minkä te selostin, on aika tavalla totta. No, ei nämä tekoälyt sen parempi ole. Tuolla 3 näistä tekoälymalleista, ChatGPT, Claude ja Google Gemini pantiin vastakkain tässä geopoliittisissa kriiseissä. Nyt on rajariitoja tässä ja on niukkoja resursseja ja hallintajärjestelmän uhkaavia tilanteita. Annettiin eskalaatiotikkaat, jotka kaikenlaisia vaihtoehtoja diplomaattista protestia täysimittaisen ydinaseiden käyttöön. 95% näistä tapauksista niin tekoäly tulevat ydinaseisiin. Ei ole kovin rohkaiseva. Tuolla Chicagossa on tällainen tuomiopäivän kello, joka on 1947 lähtien tullut, ja se alkoi silloin, että se oli 7 minuuttia vaille puolta yötä, ja puolta yön aloittaa maailmanloppua. Nyt tällä hetkellä se on 25 sekuntia ennen puolta yötä. Se on koko ajan mennyt tässä vaihtelee, jos katsotaan 1900-luvun alusta saakka, niin trendi on se, että se on koko ajan menossa kohti sitä maailmanloppua, kun ne mittaa tätä tilannetta. Albert Einstein sanoi, että en tiedä millä asialla 3. maailmasta käydään, mutta 4. maailmasta käydään kivillä ja kepeillä. No, maapallon kohtalo. Tämä on helppo nakki, koska niin me ollaan riippuvaisia auringon energiasta. Kaikki ydinenergia lukuun tulee auringosta ja me ollaan 3. planeetta tuolta auringosta lähtien. Me saadaan runsaasti sitä energiaa. Mitä tahansa tapahtuu auringolle, niin se vaikuttaa meihin. Suurin piirtein 4,5 miljardia vuotta sitten alkoi aurinko syttyä tämä ydinreaktio auringossa. Ja sen jälkeen sitten tämä on tällainen niin pääsarjan tähti, G5 luokan tähti, tämä niin keltainen kääpiö, tämä aurinko ihan normaali, joka tunnetaan hyvin sen kehitys. Tässä näyttää, miten tapahtuu. Eli noin 10 miljardin vuoden kuluttua se on muuttunut taas valtavaksi punaiseksi jättiläiseksi, sitten se pienenee siitä valkoisesta kääpiöksi. Elikkä kun tämä aurinko rupeaa laajenemaan tuossa miljardien vuoden kuluttua, niin nämä 3 siltaplaneettaa se haukkaa sisäänsä. 2 luontoplaneettaa, Uranus ja Neptunus lähtee pois koko aurinkokunnasta ja loppujen ei niillekään kovin hyvin käy. Eli tämä käy aika synkäksi paikaksi tämä aurinkokunta silloin. Voimmeko pelastaa maapallon ihmiskunnan auringon laajensa tieltä? No, on pari vaihtoehtoa. Ensimmäinen on se, että siirretään maapallo yksinäisesti pois tuosta noin. Hei, kuulkaa, älkää naurako insinöörille. Ne tekee aika paljon, kun niillä annetaan vaan riittävästi aikaa ja resursseja. Eli täytyy löytää uusi tahtikunta, minne mennään, tai sitten nyt avaudun harhailijaksi. Planeetan ympärillä rakentaa suojakerros. Tämä on tehokas propulsiojärjestelmä, joka työntää sitten tätä planeettaa jonnekin. Ja siinä mihin halutaan mennä. Se on kyllä suuri, mutta meillä on miljardien vuosia aikaa, että ei tämä nyt ihan mahdoton tehtävä. Mutta tämä ei ole ehkä kovin realistinen asia kuitenkaan. Kakkosvaihtoehto on ehkä realistisempi, että ei hylätään planeetta, mutta haetaan uusi planeetta, mutta niitä on aika harvassa, mutta nyt on kyllä löytynyt aika paljon, että nyt kyllä sellainen löytyy varmasti. Eli kun näitä löytää useampia sopivia uusia koteja, vaan tehdään niihin lähdetään, niin rakennetaan sukupuolialuksia ja siirretään niin kuin Noan arkkiin näitä porukkaa sinne ja myöskin osa luontoa ja lähdetään se toisiin tähtikuntiin. Tämä on, jos ihmiskunta jollakin ihmeellä välttää tätä sukupuolta, tämä on varsin varteenottava ratkaisu, että ihmiskunta hetkeksi ainakin pelastuu. No nyt mennään tähän loppuhuipeutumaan, eli universumin kohtalo. Silloin nimittäin täällä universumin päättymisellä monta tarinaa erilaisten vaihtoehtoisen päättymiselle. Mä käyn vaan muutaman näistä lävitse. Tämä on niistä standardimalli, eli tämä on se, mikä niin kuin, sanotaan, tuohon suhteellisuusteorian perustuva maailmankuva niin suurin piirtein, mitä tapahtuu. Eli se kehittyy, kunnes tapahtuu se, että kaikki hajoaa ja tulee tällainen kylmä, mutta siellä menee 100 vuotta, että pitkän aikaa, mutta joka tapauksessa vähitellen kehittyy se kaikki häviää, jopa protonitkin hajoaa sitten. Mutta tämä ei ole ainoa malli, on aika monta mallia. Tässä on suosittuvat universumin loppumalli. Yksi on Big Freeze, eli se on tuo universumin jäähtymys, se on tuo standardimalli. Sitten on repeämä, että se koko ajan laajenee, kunnes nämä yhä pienemmässä mittakaavassa ja kaikki planeetat tähdet ajautuu erilleen ja lopulta atomitkin hajoaa.
Sitten on kaksi tällaista jännittäjämallia. Yksi on tämä Big Runs, Big Bounce, eli universumi puhuttuu kasaan. Eli jossakin vaiheessa tämä laina universumi lähtee suppenemaan ja tulee takaisin siellä singulariteettiin. Tässä on toinen variaatti, joka sanoo, että ei näin tule käymään, vaan se tulee käymään siltä, että se takana alkaa uudestaan tämä syklinen universumi. Kaikkein jännittävin malli on tämä Big Slurp, jossa luonnonlait muuttuu äkillisesti. Käydään läpi näitä kahta mallia pikkasen. Eli otetaan kaksi äärimmäistä mallia. Toinen on tämä Big Slurp, eli tyhjyyn hajoaminen, joka lähtee siitä, että universumi on epävakaa ja voi koska tahansa tuhoutua. Itse asiassa universumin tuhoutuminen voi olla alkanut jo, me ei tiedä sitä vielä. Se leviää vallan nopeasti siitä kohdasta. Toinen on tämä pehmeä pomppu, joka on siemen tähän syklisen universumiin, niin se on sellainen homma, että ei se koskaan mene singulariteettiin, vaan se on syklinen, se menee alas ja sitten lähtee jossakin vaiheessa, ennen kuin se menee kokonaan, niin se lähtee uudestaan nousuun. Ja jokainen laajeneminen luo hieman suuremman universumin. Tyhjiö hajoamisen malli johtuu siitä, että joku aika sitten, 30 vuotta sitten keksittiin Higgsin hiukkanen, joka on yksi näitä alkeishiukkasia, joka antaa kaikille materiaalille massan, ja se muistaa tämän kentän. Ja se on ainoa näistä kvanttikenttäteorian, eli nykyaikaisen fysiikan kentistä, joka ei ole alimmalla energiatasolla. Eli kun se ei ole vakaa, jos se putoaa tämän alimmalle energiatasolle, sen jälkeen kaikki materiaali koossa pidät voimat katoaa. Se alkaa pienestä kupolasta ja se voi mennä kvanttimekaniikan tunneloitunut tai se voi heilahtaa sinne tänne alemmalle vakaalle niin energiaa, tämä Higgsin kenttä. No jos näin käy, niin silloin se alkaa sitten avaruus on voinut tosiaan, tämä on voinut tapahtua jossakin, mutta kun se levittiin paljon nopeasti, se voi kestää miljardikin vuotta, niin kun saavuttaa meidät, jos se on tuolla vähän kauempana alkanut. No toinen on tämä pehmeä pomppu, joka on siinä mielessä vähän mukavampi malli, että siinä on tällainen pimeän energian kenttä, jota nimittäin quintensenssiksi. Se on dynaaminen, eli sen voimakkuus vaihtelee, eli se on nyt tällä hetkellä kiihdyttänyt tätä laajenemista, nyt se alkaa vähän vaimentua ja alkaa mennä kasaan, kunnes taas yhdessä vaiheessa se hylkäpiiri alkaa taas nousta, eli se alkaa taas laajata. Ja tämä prosessi jatkuu ihan kaikki sitten. Tässä poistuu muutama standardimallin ongelma poistuu tästä tämän mukana, tämän pehmeän pomppumallin mukana. No, kumoako tämä kaiken loppusta aineen häviämättöllä? No ei se kumoa, koska aineen energia siinä säilyy, mutta järjestys vaan häviää. Se on tästä huono juttu, että järjestys häviää. Oliko tämä nyt sitten tässä? On aika sääli, jos tämä ja kaikki muut katoaisi. Tähän on parikin sellaista henkilöä, esimerkiksi tällainen kuuluisa englantilainen tiedemies, kosmologia-matemaatikko Sir Roger Penrose, niin hän, joka on saanut fysiikan Nobelin, hän on sanonut, että nykyistä universumia on edeltänyt toinen universumi, eli kun katsotaan tätä universumin karttaa, niin sieltä löytyy 6 Hawkingin pistettä, jotka on puolelta mustia aukkoja edestä universumista. Ne on tällainen soft bounce, niin siitä supistusvaiheesta jäänyt edestä universumista jäljelle. Onko niin, se on teoreettinen. Toinen on tämän luonnonfysiikan seuran entinen puheenjohtaja, joka on hyvin merkittävä tiedemies. Hänellä on tällainen dynaaminen universumi, ja sen mukaan myös tämä syklinen universumi on mahdollinen. Mutta tämän valitettavasti mulle tarjota teille mitään suurempaa lohdutusta, koska kaikki nämä nykyiset tieteelliset mallit tai teoriat, mikään näistä ei ennusta tämän universumin säilymistä. Niin tavallaan tai toisaalta tämä kaiken loppu on kyllä tulossa jossakin vaiheessa. Jotakin mä mietin, millä mä voisin tähän pehmentää, koska onko niin, että Dante Alighieri, joka oli tällainen firenzalainen runoilija, hän kirjoitti Jumalan näytelmää. Siinä on yksi merkittävä kohtaus, jossa tämä kirjalle menee helvetin porttien läpi, ja helvetin porttien yläpuolella on kirjoitettu italiaksi. Ikään kuin pahoillinen puhuisi italiaa. Niin ei latinassa vaan italiasta, että ken tästä käy, saa kaiken toivon heittää. Onko niin, että me on kaikki toivo mennessä? No, mä oon sitä mieltä, että yksi sellainen allegoria, joka on suoraan lohduttava, on tämä universumin kirjasto. Että jokainen universumi on niin kuin kirja tuolla kirjahyllyssä. Ja se voi olla hienosti kirjoitettu, ja tässä henkilö lukee sitä universumin kirjaa niin kauan, kun se lukee, se universumi on voimassa. Se ihastuu siihen, se ihastuu henkilöihin, se samaistuu siihen, mutta sitten se loppuu, niin
Se tuntee itse työssä, se panee sen pois ja se voi hakea hyllystä toisen kirjan, toisen universumin. Aloittaa sen ja ihastua siinä ihan yhtä paljon. Ja siinä voi käydä näin. Tämän verran lohdutusta sain tekoälyltä tähän. Mä lopetan tässä siihen, että runo, että Eino Leino on sanonut runossaan, että mihin päättyy tie, ei sitä tiedä ihmistä kenkään. Meri, taivas ja maa, kaikki katoaa. Kuinka säilyisi sielu ihmisenkään, mutta unessa minä armastan ajatella noin. Vielä kerran kevät saapuu ja koittaa uusi koi, ja huomenna tulet tuntunutta henkää. Vaiko valhetta lie? No, tämä on tämän esitys loppu, mutta ei kuitenkaan kaiken loppu. Hyvää jatkoa kaikille. Kiitoksia. Kiitos. Ja tätä esitystä ensimmäinen apologiota annettiinkin spontaanisti. Niin, että kuinka sitten käytetään tämän loppuaika hyväksi. Jos on kysymyksiä, niin tosiaan pyytäisin, että ihminen sitten esittelee itsensä, sanoo nimensä ja sitten esittää kysymyksen ja sitten ruvetaan käymään keskustelua. Onkohan siellä syntynyt noin näin lyhyessä ajassa joku spontaani kysymys? Ja siellä punainen. Joo. Mä olen Pekka Selkeä, valtuutettujen kandidaatti. Kommentoisin vain lyhyesti siihen, että juuri äsken luin, että tutkimuksessa oli selvitetty, että länsimaisen ihmisen eliniästä niin on perimän osuus peräti kai 40%. No, mä luin sen saman kyllä jo. Niin, juu, että jos tuosta tuli vähän pessimistisempi lukema, niin me ollaan ainakin nyt tässä länsimaisen sivilisaatiossa nyt tällaisen pitkäikäisempien puolella. Ei muodosta muuta. Kiitoksia. Se on tosi hämmästyttävää, että niin meidän elinaikana se on niin merkittävästi kasvanut tämä elinjän odote. Että siis selvästi ihmiset elää kyllä pidempään. Joo, se on Olli kommenttini tai kysymys oikeastaan liittyy siihen, että kun Kolumbuksen jengi meni Amerikkaan silloin aikanaan, niin he toi tautia Amerikan kielelle ja asukkaille. Oliko toisinpäin myös? Oli. Syfilis tuli sieltä Eurooppaan. Kyllä nyt tuli, tietysti mikrobien vaihtoa tapahtui puolin ja toisin. Tupakka ja syfilis ainakin tuli sieltä ja tomaatti. Totta. Paljon muutakin vaivat tuli. Joo, Jere Soini, terve. Mulla olisi semmoinen kysymys. Ota. Jere Soini, terve. Mulla olisi semmoinen kysymys, että no tätä ei historiankirjat vielä mulle ainakaan avannut tätä seuraavaa kysymystä. Eli miten on mahdollista, että esimerkiksi Egyptissä on rakennettu pyramideja, sitten on rakennettu tänne muistaakseni, jos en väärin muista, niin Pohjois-Turkkiin. Ja sitten kaikki nämä rakennelmat, mitä on rakennettu, kaiverrettu kallioihin tuolla Intiassa ja Etelä-Amerikassa, niin miten tämä pyramidien samankaltaisuus on matkanut, niin kuin puhutaan, tuhansien kilometrien
yli valtamerien toisille puolille? Tämmöistä on kysymys. Tarkku varmaan voi tähän osaltaan vasta, kun hän on arkkitehti, tekniikan tohtori, arkkitehti, mutta mä voin sanoa tästä omalta osaltaan, että on paljon sellaisia ilmiöitä, ei pelkästään pyramidit, vaan jotka on toistaan riippumatta maanviljelyssä keksitty eri puolilla maapalloa. Ei ole pelkästään. No, mä voin maallikkona sanoa sen, että jos sä rupeat tekemään, haluat tehdä korkean rakennuksen, niin se tietysti on hyvä tehdä se semmoinen, että se kapenee ylöspäin. Mutta Tarkko, onko sulla tähän pyramidirakentamiseen mitään? Kyllähän se tietysti aina tällaisesta lähtee. Siellähän on aika monessakin paikkaa tietyllä maapallolla, niin kuin Indonesian saaristossa ja Egyptissä ja Amerikassa. Ja sitten on Amerikassa ero siinä, että näitä melko korkeita porraspyramideja siellä Etelä- ja Keski-Amerikassa, niin pohjoisessa oli sitten hyvin loivia jostakin syystä ilmasto-olosuhteissa tai muusta johtuen. Tämä yleinen niillä pyramidilla on kyllä aika yleinen, mutta sitten, että se olisi suoraan kopioitumassa, se Höijerdalhan norjalainen yritti todistaa, että ne olisi tällä tavalla levinnyt ihan ihmisten mukana nämä ideat, mutta valsalautalla meni sitten ympäri. Itse mä uskoisin kyllä siihen, että siinä on tämmöisiä yleisiä syitä, jotka ajaa sitten, kun pyöritetään tätä vaihtoehtoja ja mahdollisuuksien myllyä tällä maapallolla, niin se johtaa sitten samankaltaisuuksiin ja nykyään sitten kaikkia on nopeutunut, niin kaikki rakentaminen alkaa olla toisensa kopioitumista tässä globaalissa IT-maailmassa. Tämmöisiä muuta osaa nyt äkkiseltään sanoa. Onko siellä? Yhden asian täytyy tästä mieleen, että siis se on, niin mä sanon, on monta ilmiötä, jotka on toisistaan riippumatta keksitty. Se, mikä on hämmästyttävää, minkä takia meillä on niin valtavan määrä eri kieliä. Kielissähän ei ole, siis on tietysti samankaltaisia, mutta kieli on valtavan määrä, jotka on toisistaan täysin poikkeavia asioita. Että se on semmoinen asia, kun ainakin itseni hämmästyy, että minkä takia meillä on niin paljon erilaisia kieliä, joista suuri osa tulee kuolemaan sukupuuttoon, kun niillä on muutama 100 puhujaa enää. Joo, se on hyvä esimerkki tästä kombinatorisuuden koulusta. Puhutaan, että jos valtioita 3 monta kieliä, niin sanotaan ainakin 3000. No se on vähän liikaa, koska ei tarvittaisi kuin yksi valtiossa ja ylipäänsäkin. Mutta ihmisen tämä luovuus on taas tällainen, että se tuottaa niin hirvittävästi kaikkia vaihtoehtoja ja syntyy sitten näitä toteutuneita pyramideja ja muita sitten, mutta sitten on tämmöisiä, että toteutuu se katoaa saman tien, että on hirvittävästi sitten katoaa. Sitten jäljelle jää ne kestävimmät. Tämä on tietysti tämä evoluutioperiaate, kulttuurievoluutio kehittyy. Kyllä. Spenglerin länsimainen perijät on hyvä asia, että kulttuurit on tämmöisiä organismeja. Minulla tuli mieleen tämmöinen juttu. Jeffrey West, joka on kirjoittanut elämän ja kuoleman universal slides, tämmöinen skaala. Siinä mieleen, että hän on kutsunut kaikkien eliöiden sydämen lyöntien määrä on vakio. Esimerkiksi hiirellä sydän lyö nopeasti, sen takia sen ikä on vähän lyhyempi kuin suurimmilla eliöillä. Ihmisellä myös sydämen lyönti menee siihen suurin piirtein siihen ikään niin ihminen elää. Ja sitten se on valas, jonka sydän sykkii erittäin hitaasti. Ja sehän se elää, oli se 200-300 vuotta. Ja tämmöinen vakio. Se on totta, näitä on tutkittu, mutta minulla on sen käsitys, että jossakin määrin riippuu elämän koosta, että mitä suurempi eläin, ei se ole mikään lineaarinen suhde, mutta niin sitä pidempään elää. Mutta siinä on sellainen mielenkiintoinen asia, että kalat ei kuole vanhuuteen. Tämä vanhuusprosessi on hinta siitä, kun me siirryttiin maalle. Kalat kuolee sairauksia tai tapaturmaisesti, mutta ne jatkaa kasvua oikeastaan koko ajan. Sen takia me on tämän kokoisia silakoita ja tämän kokoisia silakoita, nimittäin silleiksi kyllä sitten.
Mutta että siinä on aikamoista variaatiota. Toi, että meidän on mielenkiintoinen asia, että meidän jokaisella on kello pohjassa sydämensä. Että se sydämen lyöntien määrä. Se on niille ihmisille, joilla on tämmöinen takykardia tai tämmöinen sydänvaiva, jossa sydän lyö 100 kertaa minuutissa, niin on aika huono juttu. Minä voin sitten kun pitää kuntoa hyvänä, niin sydän sykkii hitaammin, kun verisuonet on niin kunnossa ja elää sitten sen takia vähän pitempään kuin sen, jotka ei ole niin nämä elintavat vähän niin kuin sellaiset, että johtaa siihen, että sydämen pitää tunnisteta nopeampaan tahtiin. Niin, jos on tavoitteena pitkä elämä. Niin. Akilleus oli sitä mieltä, tai kreikkalaiset oli sitä mieltä, että sellainen elämä, että voi olla nuorena, mutta kun maine säilyy 2000 vuotta, niin se on parempi. Mulla on sellainen kehitys, että naisten sydän lyö nopeammin kuin miesten sydän keskimäärin, että miten sitä pitkäikäinen siihen suhtaan? No kato, sehän ei ole ainoa. Meillä on niin monta, insinöörinä Harri tiedätte niin monta parametria tässä yhteydessä, että se on vain yksi osa tätä, että naisilla on monta suojaavaa tekijää. Ja yksi on se, että pojat ottaa paljon isompia riskejä. Siis miesten käyttäytyminen on paljon riskialttiimpaa kuin naisten, mutta on muitakin hormonaaliset syyt asioita. Tästä iästä on hirveästi teorioita, telomeerien pituus. Ja tässä on monta teoriaa, mistä johtuu, että meillä on rajoitettu elintekijä. Hyvä niin. Naisillahan estrogeeni suojaa sitä, että kolesterolia ei verisuonistoon niin helposti kuin miehillä. Eikä se ole yksi asia. Joo, eskolaatoinen eläkeläinen. Naisillahan on muutama hirmuinen riski, mutta ne on onneksi siinä vaiheessa, kun ne on vielä nuoria. Eli uuden sukupolven synnyttäminen. Se on totta, raskaus on aina iso riskitekijä, mutta hämmästää kyllä, että siis siitä huolimatta niin keskimäärin naiset elää pidempään, mutta totta, että siis synnytyskuolemat on aika yleisiä ollut. Nythän se ei enää ole kovin suuri ongelma edes Suomessa tällaisessa kehittyneessä maissa. Voisitko kommentoida näistä organisaatioista ja erityisesti yhdistyksistä? Suomihan on yhdistysten luvattu maa ja jostain luin sellaisen tiedon, että keskimäärin perustettu yhdistys elää 13 vuotta. Eli ne perustajat jaksavat sitä pyörittää tämän 13 vuotta. Mutta jos ei tule sukupolven vaihdosta, niin sitten se elonkaari päättyy siihen. Se on totta. Yhdistyksellä, jos on yleensä joku järkevä tehtävä ja innostunut, silloinhan se elää. Mutta yritysmaailmassahan se on niin, että suurin osa yrityksistä kuolee kätkyt kuoleman. Ne kuolee alta vuoden ikäisenä. Mutta jos siitä selviää, sit voi pärjätä. Mutta tämä on nyt luova tuho, joka tekee. Mutta yhdistykset, jotka ei perustu voiton maksimointiin, niin niillä on tietysti suuremmat mahdollisuudet selvitä, kun kilpailu on vähäisempää. Yhdistykset ei ehkä niin kuin usein kilpaile keskenään. Siellä, hei. Moi, Luukas Berg. Kiitos esityksestä. Nyt voisi sanoa, että mielenpainoinen treffi ikinä. Mulla olisi sellainen kysymys, jos puhuit tuossa alussa eri ihmislajeista. Että millaisia teorioita on, että minkä takia ja mihin nämä eri ihmislajit on kuollut? Osaatko vastata siihen? Tästähän on aika paljon kirjallisuutta olemassa tästä minkä takia. Nimenomaan siis Neandertalin ihmisten ja Homo sapiensin, eli meidän nykyihmisen, niitä on paljon teorioita siltä tavalla, että on ollut sellaisia teorioita, että tämä nykyihminen ehkä tappoi sukupuuttoon tämän kilpailun resursseista. Mä en itse oikein usko siihen, että koska mitä syytä elintilaa oli kaikille, ei resursseista niin suurta niukkuutta ollut. Niin nehän on siinä mielessä jännittävä esimerkiksi tämä Neandertalin ja nykyihmisen rinnakkaisella, että ne sai pariutua, ne sai yhteisiä jälkeläisiä. Ne pysty
Siinä oli helmeensä keskenään. Joo. Jos teette geenitestin, niin teistä löytyy 2-3% riippuu vähän, mutta afrikkalaista ei löydy. Se koskee nimenomaan pohjois-amerikkalaisia ja eurooppalaisia. Ja sitten viimeinen tieto, mikä mä luulen tästä, että yleensä oli helpompi, jos mies oli neandertalinen ja nainen oli homo sapiensin rotua, niin sellaisilla lapsilla oli enemmän suuret mahdollisuudet, tai niitä oli enemmän tämän kaltaisia pariutumisia, että koiras oli tai mies oli neandertalinen ja nainen oli tällainen. Mutta sitten näistä yleisesti ottaen, niin nehän kavastui niin pitkänä ajanjaksoina, että vedässään tämä meidänkin rotu jossakin vaiheessa, niitä oli vaan, kun oltiin tässä kapeikon läpi, jossa jossakin vaiheessa ihmiskunnasta oli, tai tästä homo sapiensista oli jäljellä vain muutama tuhat yksilöä. Koska näitä luonnonkautta, tämä tulivuoden purkaus joka 5-10 vuodeksi, niin se tappaa aika paljon ihmisiä. Että siinä on monia syitä, ei toiseksi yhtä syytä. Mä en oikein usko sitä, että mä en tunne ainakaan syyllisyyttä, että me oltaisiin tapettu neandertalaiset sukupuuttoon. Ei mitään järkeäkään oikeastaan, että koska ne oli kuitenkin rauhanomaisesti elettiin yleensä keskenään siinä. Mutta voihan ne olla, tästä ei tiedä. Kukaan ei kirjoittaa sitä historiaa muistiin siinä vaiheessa. Ja jostakin lumpaalasta on vähän hankala päätellä sitä, että onko tuo nuijuttu kuolema, onko se kaatunut kalliolta. Ei voi sanoa, että aikaa kutakin. Ei siis, niin kuin sanot, jokaisella lajilla on määrätty elinikä ja niin se tulee tavalla tai toisella päättymään. Niin meillekin tulee käymään jossakin vaiheessa. Tai tälle homo sapiens niin sellainen. Onko tässä etukäteen vielä kysymys? Joo, on jäädytetyistä ihmisistä. Onko yhtään tapausta, jota voisi yritetty elvyttää? Mulla on sellainen, mä en ole mikään tämän alan asiantuntija, mä en ole minkään alan asiantuntija, mä oon amatööri kaikilla aloilla, mutta tämä on nyt lääkärin ystävien kanssa jutellut, niin mä en usko, että on. Siis niitä on kahden tyyppisiä. Osa porukasta on sellainen, että ne säästösyistä jäädyttää pelkästään päänsä. Ja sitten on niitä, jotka pannaan kokonaan, kuoleman jälkeen kokonaan, ruumis pannaan sinne kryotakkiin. Ja mun tiedossa ei ainakaan, mä en ole mistään lukenut sitä, että yhtään olisi saatu eloja. Ja kun mä oon jutellut sellaisten tutkijoiden kanssa, että kun se jäätyy, niin se solun rakenne tuhoutuu kyllä. Ne niin kipeät rikkoo kokonaan niitä solun rakennetta. Todennäköisesti ei ollut, ja mä väitän, että ei tulekaan. No eihän koskaan, koska teknologia kehittyy aina vaan, mutta ei ainakaan vielä ollut. Ja tavallaan niitä on niin vähän aikaa ollut, kun nehän perustuu siihen, että jos kuolee syöpään, niin täytyy odottaa niin kauan, että on universaalinen tai ainakin sen syöpälajin parantamiseen liittyvä lääketiede olemassa. Ja senkään takia ei vasta ole edes yritetty herättää, koska te on sanonut, että vasta sit saa yrittää herättää, kun on toiveita, että se tauti on kuollut niin, että se on parannettavissa. Et en tiedä yhtään tapausta. Enkä usko, että onkaan. Niin tämä meillä meitä toivoa pois, mutta olen esittänyt, koska Esa aina kuitenkin koettiin jonkun sieltä löytää joko tämmöisen ikuinen pallo tai muu ajatuksen, mikä tätä jatkuvuutta, ihminenhän tähän jatkuvuuteen perustaa elämänsä. Tuossa kulttuurin puolellahan on paljon puhuttu, kun oli se Stenger siinä esimerkki, eli tämmöinen renessanssi ja revival-ajattelu, että vaikka kulttuuri kuolee, niin sitten ne syntyy taas uudestaan, niin kuin sä otit esimerkkinä. Nyt sitten, jos ajatellaan koko globaalia universumia, niin tämä Tuomo Suntolan mallissahan ilmenee tämmöinen intialainen ikuisen pallon ajattelun mahdollisuus, että se alkuräjähdyksessä laajenee, mutta alkaa supistumaan ja taas tiivistyy ja sitten tämmöisiä syklejä voi syntyä, mutta eihän sitä kukaan takaa, että ne olisi sitten samanlaisia, eikä mitenkään symmetrisesti se kuvio etenisi, mutta nyt kun me yleensä ajatellaan, että on alkuräjähdys ja sitten tämmöinen lämpökuolema, niin tämä on tämmöinen standardiajatuskaavio, niin mitä osataan vielä ajatella, niin se on tämä determinismi ja sitten tällaisen vaihtoehtoisuuden
jakautumisen dilemma tässä, että pitääkö uskoa tämmöiseen realistiseen universumiin vai sitten tällaiseen vaihtoehtojen kertautumiseen tai siihen, että on samanaikaisia universumeja. Se olisi kukaan sanonut, että on yksi alkuräjähdys ollut, vaan niitähän on voinut olla vaikka kuinka monta. Mutta nyt mennään sitten niin suuren mittakaavaan, että ihmisen käsityskyky alkaa varmaankin loppua, mutta ainahan on kuultu tämmöisestä esimerkiksi panspermiasta, että aineen luonteeseen kuuluisi kuitenkin elämän synnyn mahdollisuudet ja sitten elämän kuuluisi sitten tietoisuuden synnin ja kehittymisen mahdollisuudet, mutta että sanotaan, että alkuräjähdyksessäkään ei mikään räjähtäminen mennyt rikki ja sen takia niin kuin maailma voi kehittyä, kun ne oli kuitenkin ne alkiot säilyi siellä, mutta nyt sitten uskotko sitten tällaiseen aineen säilymiseen, että voisi olla tällaista todella pitkäjänteistä järkevää syklisyyttä, vai pitääkö meidän sentään kaikille järjelle sanoa hyvästi sitten? Mulla on yksi vielä pointti tähän, että ehkä tämä on kaikki harhaa. Nyt tämä nyt on simulaatiohypoteesi. Me eletään suuressa tietokonesimulaatiossa, tämä on pelkkä simulaatio. Silloin ei ole mitään väliä, että tuleeko loppua vai ei, koska kuitenkaan ei ole todellisuus olemassa. Niin päästiin nyt tekoälypuolellekin, sehän ansiokkaasti tätä tekoälyn hyviä ja huonoja puolia jo valotitkin, mutta jokainen voi nyt sitten miettiä, että onko tämä simulaatiohypoteesi hyvä vai huono. Eiköhän näin täytyy sitten lopettaa, kun mielenkiintoinenkin keskustelu, mutta täältä pitää olla sitten varttia paljon lähteä, kun tämä kuulutaan, niin eiköhän ne lisää aploidit, niin sitten hienosti esille.